Yeah. Maa joukkue. Kyllä. Spessu remix. Puhutaan rahasta. Eurot. Entinen markka. Ruplat, dollarit. Kyllä sä tiedät. Tää on varmaan raha, baby. Yeah. Yeah. Kaikki tietää, joukkue vetää musaa friikeille. Kaikki tekee osansa, ei täs kukaan kiipeile. Siksi hämeen rytmiin, koska lähe yskiin. Ilman väli käsi, massi käteen nytkin. Ja ainoa mitä tää pahis pelkää on nihkeetä työtä, 8-4. Sitä raksa duuni, sitä paska moodi. Mies on rikki ja raha sakkaa juuri. Se on terve tauti olla perse auki, mut ei lempee soundi kun ne perhe nauti. Nuorena flippaa jaksoi, fikta grammoi. Silloin vasta oikee mä tikka alkoi. Nyt onkaan tauottamassa, mä toimin näin. Tai jopa autoja saksaa ja toisinpäin. Siis ylimääräiset jätän pois mun laskuista. Siis kädet pois mun taskuista. En mä oo gangsta, ei mulla oo tarve lähtee täältä niinku Ulla Palme. Jos se siihen tulee vituna sunta haave. Mulle riittää terveys ja kunnon vaatteet. Otaisinko silti Nikeit vai Timsit? Kaikki vaan irti, Mikey ja Skillsi. En mä räpil seteleit, kylläkään käärii. Siis en oo rikas, älä ymmärrä väärin.